juontaja. Tämän upean naisen elämää seuraa Instagramissa 125 000 suomalaista. Ja sen lisäksi hän jakaa ajatuksiaan ja kuviaan omassa blogissa. Mutta mitä hän oikeakseen ja tunnemmeko me häntä oikeasti? Tervetuloa vihdoinkin Sara Sieppi! Tervetuloa! Kiitos! Tämä on mun verkani tilanne, koska mä oon kirjoittanut joka ilta sun äänikirjaa. Mä oon nukahtanut siihen. Ja jos mä alkaa haukututtaa, niin se joudut sustamaan sun äänestä. Ai. Mutta mulla on sellainen iltatraditi ollut. Kiitos, että sä oot kuunnellut. Se on ihan ok. Onneksi meillä on näitä tyynyjä. Ja jos sä nukahat, niin voi tulla sun luokse. Se voi vähän herätellä mua. Joo. Eikö ihanaa? Mutta ihanaa, että sä oot oikeasti täällä. Ja ihan hullua on se, että me ei olla oikeasti koskaan niin kuin kunnolla tavattu. Totta. Me ei siis tunneta. Ei. Mä toki luulen tietäväni susta jotain, koska mä seuraan sua Instagramissa, olen seurannut pitkään ja mä luen sun blogia. Ja mä esimerkiksi tiedän, että sä rakastat skumppaa ja brunsseja. Sitten sä sisustat tai oikeastaan vaihdat kodin tekstiilit vuoden aikojen mukaan. Okay. Ja sen lisäksi sä et pidä kauhean isoista, ei kauhean niin kuin pienistä kaula-aukoista. Niin, nämä on nämä asiat, mitä mä tiedän. Okay. Mut mitä isoja havaintoja. Niin, mitä sun mielestä mun pitäisi tietää susta? Mitä sun pitäisi tietää musta? Ihan mitä sä haluat tietää? Mä voin vastata sun kysymykseen, mitä sä haluat kuulla musta. No, jotenkin kaiken. Kaiken. Kauan meillä aikaa tässä? No. Mä en ole mikään stalkeri, mutta toki mä olen siis tehnyt taustatyöni todella hyvin. Ja mä tiedän, että sulla on esimerkiksi Guccin käsilaukku, Louis Vuittonin käsilaukku. Sitten sulla on sellainen ihana Yves Saint Laurentin sellainen clutch bag. Oletko käynyt meillä salaa? En. Mä vaan opiskelen sua Instagramista. Ja sitten sulla on sellainen ihan tajuton Chanelin käsilaukku, joka maksaa yli 4 000. Sen lisäksi sä matkustelet. Sä bailaat sun tyttökavereiden kanssa ja juot todellakin sitä skumppaa brunsseilla. Niin sit kuitenkin toisaalta nämä otsikot, missä kerrotaan sun jostain, teet sä veloista ja maksujärjestelyistä. Ja sit myöskään kukaan ei tiedä, mitä sä oikeastaan teet työksi. Niin mitä sä selität tämän kaiken? Missä sun rahat tulee ja mihin ne menee? Ihan pieni kysymys. Tähän alkuun. Mutta on toiminimeen liittyviä noita maksuja, niin ne on arvonlisäveron veromaksuja. Mm-hmm. Mitä on maksanut vähemmän, mitä olisi pitänyt maksaa, niin maksan nyt takaisin, mikä on ihan normaalia. Ja se on vähän vaikea ihmistä ymmärtää, että mä oon 19-vuotiaana perustanut mun yrityksen. Missä vuoden jälkeen, milloin mulla on ollut mitään tietoa, mistä mun piti googlaa, miten mä teen laskun asiakkaalle, koska keikka alkoi tulemaan, mutta en mä tiedä, miten mä laskutan niitä, että mitä mä pyydän niistä, miten mä teen sen kaiken. Mutta tässä ollaan vuosi kerrallaan opittu ihan hirveän paljon ja ehkä mä tiekkoin, että jossain vaiheessa toi on mukaan opin tämän kaiken, mutta tosiaan on tommosia ollut aikaisemmin, mutta niistä sitten oppii. Mutta ihmiset kysyy. Niin. Esimerkiksi kun me kerrottiin, että sä tuut meille vieraaksi, niin sitten siellä on niinku ihmisiä, jotka on sillä, että miksi hän on? Eihän hän edes tee mitään niinku järkevää elämässään. Ja mä näin itse asiassa Maikkarin laittanut kuvan tässä. Siinä oli, että Kaija K on tulossa ihanaa ja Sara Sieppi on, että ei saa, eli Sieppi on taas täällä. Ja taas täällä. En mä ollut tässä ikinä. Mutta tiedätkö, toi on se, että vastaanotto aina mulle. Tahansa mä meen, mitä tahansa mä näen, niin aika lailla se on tommoista. Mä en tiedä, mistä tulee, mistä kumpaa, että miksi ihanaa mua niin paljon. Hyväksi ihmiset sua. Kyllä musta tuntuu, että mä saan aika paljon semmoista kommenttia, että joku musta ärsyttää tosi pahasti ihmisiä. Vaikka mä oon mun mielestä ihan kiltti ihminen. Niin, ehkä sulla on liikaa hienoja käsilaukkuja. Ehkä se johtuu siitä. Näyttääkö sun elämä liian helpolta? Johtuuko se siitä? Niin, mutta toi some-elämäkin ei se ole tavallaan sitä elämää, mikä mulla oikeesti on. Sehän on tosi... Tai tavallaan semmoista, että mä haluan... Miten mä sanoisin sen? Että en mä halua näyttää, että mä olisin olohuoneen sohvan nurkassa syönyt juustonaksu ja jauhanet elämän paskaa, koska ketä se kiinnostaa? Ehkä minua kiinnostaisi. Okay. Tavallaankin mä haluan näyttää, että se on kiva ja että ihmiset saa inspiraatiot sillä on tapaa, että jos mä laitan kivoja kuvia vaikka matkakohteista ihmisistä, niin että okei, että mäkin haluan matkustaa tonne tai mitä tahansa. Et mäkin seuraan sellaisia ihmisiä, jotka tekee paljon asioita, kello on kivoja kuvia ja niistä saa paljon inspiraatiota itselle. Oikeastaan kaiken suhteen elämässä. No. Mulla on kanssa somessa aika paljon seuraajia, lähinnä Instagramissa ei niin paljon kuin sinulla, mutta meidän kuvat on aika erilaisia. Ja mä näytän nyt yhden esimerkin, koska sun täytyy ehkä vähän auttaa mua. Okay. Niin katsotaan esimerkiksi sun kuva, ja tässä oli hashtag tough morning, eli siis niinku, mitä, kauhea aamu, vaikea aamu. Tässä on Saran vaikea aamu, näin, ja sitten on mun tough morning. Miten tämä
laukaisin, mä aika nopea ottaa. Siinä menee 5 sekuntia. Eli sä oot itse ottanut sen itse laukaisin? Kyllä. No kerro mulle, että olitko sen... suunnitellut sitä? Vai syntyikö se siinä hetkessä? Oliko sillä että sä heräsit ja sit sä olit sillä lailla, vitsi mä itse on muuten aika upea. Hei, tästä sais hyvän kuvan. No en mä sitä niin miettinyt. Vai olitko sillä että ai saakin, mulla on niskat jumis, mä en saa tällä kättä täältä takaa, että mä otankin taas kuvan. Ja sehänkö näytti kivalta, mä ajattelin, että sit voi tulla ihan hauska kuva. Se on hauska kuva. Tai siis se on kaunis kuva. Mut auta mua. Olette itselaukaisenen käyttöön, niin sit pääsee ihan pitkään. Niin aivan totta, toi on mua avomiehettömä kuva. Niin, totta. Se on siis se ongelma. Siellä olisi filtereitä. Joo. Kannattaa käyttää filtereitä. Kannattaa vähän kirkkautta laittaa vähän korostusta ja ehkä terapiat tehdä vähän, niin sitten silläkin pääsee pitkään. Aivan just niin. Hei, oot sä feministi? Riippuu missä asioissa. No, se on mun mielestä feministejä ollaan joko niin kuin ollaan vaan all the way tai sitten ei olla. No, sitä joo, kyllä ollaan. No, puhutaan tästä somesta vähän niin kuin tasa-arvokysymyksenä. Tämä on niin kuin mun vaikea niin kuin jotenkin jäsentää tätä asiaa päässäni. Faktahan on, että naisen kroppa on seksuaalisoitu. Halusimmepa me sitä tai emme. Naisen nännit ei saa näkyä Instagramissa, miehen nännit saa näyttää. No, sitten minä ajattelen feministinä, että nainenhan saa esitellä itseään ihan miten haluaa. Hänellä on niin kuin oikeus olla ihan minkälainen vaan somessa tai ihan missä vaan niin kuin elämässä. Mutta ongelma on se, että vähäpukeisilla kuvilla kerätään seuraajia ja seuraajat on valtaa. Eli kun laittaa itsestään kuvan niin kuin isolla kaula-aukolla, bikineillä, tiedätkö, alusvaatteilla, niin tulee tykkäyksiä, tulee seuraajia ja sitten taas näin seuraajille sä voit tehdä rahaa. No ei siinä mitään. Mua ahdistaa se, että nuoret tytöt saa sen mallin, että tällain ollaan somessa. Se, että kun sä oot pienissä vaatteissa somessa, niin sä saat sillä tykkääjiä, eli sä saat tässä maailmassa valtaa. Mitä sä ajattelet tästä? Siis se on tosi sääli. Silloin kun mä olin nuori, niin ei ihan mun ikäisellä ollut mitään somea vielä. Mä oon tyyli laittanut, mikä se on sillä aikana, laittanut nettijutun päälle ja pääsin ehkä vähän Facebookia muualle. Mutta ei ollut mitään Instagramia, mistä pääsi katsomaan sitä mallia. Niin vaikea, se on tosi sääli, että tuommoista kuvaa annetaan siellä, mutta mä oon ainakin yrittänyt mun blogissa kertoa, että mitä mä laitan sinne, se ei ole sitä oikeaa elämää, että se on ehkä semmoista niin kuin pintapuolista ja vähän kiilotettua. Mä oon tehnyt tai yrittänyt tässä aika selvästi, että se ei ole oikeasti sitä, mitä mä tällä hetkellä niin kuin teen, että tilanteet on tosi paljon erilaisia, mutta totta, se on sääli. Ja samoin, jos mä laitan meikittömän kuvan, niin sitten siellä on varikseen pidennykset, niin annat huonoa esimerkkiä nuorille, että sulla ei oikeasti meikkiä, että sulla on tavallaan meikkiä siinä kuvassa, tällä valehtele, että hetkinen, että tavallaan pitäisi miettiä enemmän niitä nuorempiakin seuraajia, siellä sinä saat ihan oikeasti. Sä saat myös törkeitä viestejä yksityisviesteinä Instagramin kautta. Millaisia viestejä sä saat ja keneltä ne tulee? No miehiltä tulee aikamoisia, kyllä. Voi miehet, mutta kyllä siellä tulee... En mä sitä mitä mä kehtaan sanoa tässä. No kehdä, ihan kaikki vaan, nyt sanot pahimman. No en mä halua sanoa ääneen niitä, mutta nyt on semmoinen uusi. Sano. Ihan hirveitä, mä en halua laittaa nyt kellekään, mä jätän ne vaan sinne. Mutta nyt on tullut semmoinen villitys, että niinku PayPalin kautta miehet laittaa mulle rahaa ja laittaa sitten, viimeksi oli tonni ja laittaa mulle osoitteen, että tuu tänne. Silleen hetken, että miten tämmöistä edes tehdä, miten on mahdollista. Suomalaiset miehet. Suomalainen mies oli tehnyt näin, mä tein siitä avauduin. Mä vähän nauroin sitä, että mä olin hetkinen, että tää on ihan hirveä tilanne, että enhän mä myy itsenä, tää on ihan hirveetä. Siis ajatteleeks hän, että sä oot niinku huora? No ilmeisesti näin, ja sit iltavälillä sä olit tehnyt jutun tästä, laittanut just ton kuvan, minkä sä näytit. Ja sit silleen, että Sara Sieppi ihmettelee, miksi hänelle maksetaan, halutaan maksaa rahaa, niin se on hullu. Kyllä se vähän miettii. Tai... Se on maailman ihmeellinen. On. Mut tiedätkö mitä? En. Onneksi on terveelliset smoothiet, jotka ovat oiva välipala hetkeen kuin hetkeen, okay. Joita voi esitellä myös Instagramissa. Basmir on loihtinut meille omalla reseptillään kukkakaalipirtelän. Ja me naiset nyt juodaan, koska miehet ei tämmösiä voi juo, koska he ei sit pysty tekemään mitään, esimerkiksi sotimaan ja... Mut kuka ottaa kuvan meistä? Niin, kuka ottaa meistä kuvan, aivan. Hei, kippis. Hei, kippis. Okei, hyvä. Se on hyvä. Niin on! Kyllä. Onpa tosi. Mä olisin näin joululta. Niin, hyvä. Hyvää joulua. Mä rakastan joulua. Mitä nyt seuraavaksi tapahtuu? Jotain tapahtuu. Jatkaa formuloita, mutta tämä Kari Otakaisen kirja Kimi Räikkösestä sai mut innostumaan formuloista. Ja
Otakaa tänne ihan kohta ja Momo, eli me... Mukaan kyllä oikein kade, otakaa ne. Hey guys, it's Kimberly. Remember me? We've been keeping a low profile.